Sininen meni ihan oikein se reuna. Sitä satit sen huonon osaan. Tää tärseekin ihan saatana. Joku voi ottaa kuvaa vaikka Eikö se nyt on niitä keissejä siellä yli, jos niitä saa jotenkin? Mä oon nyt kaikki takaisin. No jos joku ei muista miten Eikö tää niinku periaatteessa koko videon periaatteessa ydin on se, että niinku tässä näytetään miten oppilas katsoo sen QR-koodin ja sen kautta näkee sen opetuksen. Ja, niin, mutta se voi olla vaan alusta. Nyt minä kuvaan sen opetusta. Niin, missä se on tässä? Ei tässä ole sellaista. Se on se idea, että joskus tulee. Onko tää niinku se opetus? Joo. Mä luulen, että täällä on jossain valmis. Jos tää onnistuu hyvin kuulemma kaikille, että näille laitteille tehdään sama opetusvideo, että opettajan ei tarvii... Musta menee kakkosta, muistakaa. Tehdään mitään. Joo. Musta dikki menee Spannerin Kalve. kakkoseen. Älä käytä noita teille. Kyllä saadaan nää ruuvit vai? Otetaan nääkettä. Eikö Kristian aina halunnut korvakorva? Eikö nyt se näkään? Sitten, eikö nyt se sit näkään enää? Juu, se liikkuu. Sitten aika painellaan 50, sit se on sähkö painellaan 50, sit se on se 12. Tää on Ihan hyvin säädetty kyllä. Tää on Ihan hyvin säädetty.